Dá na cadeia. Pekan ne juosta pulkon kanssa. Kannat mun helttiä pois täällä. Lol. Poissa pulkko. Please. Hyppäät sä. Okei. Se on kysymys, mä tiedän mitä hyppä, vaan. Hyppä, hyppä. Tuli jo. Vittu ne pääsi isoon tolle. Yks pois, kakar pois. Missä? Blokeitan, blokeit. Nurre, mihin asti sä menit? Okei. Okay. Mä en mä saanut sen, mä en just menitkin. Peekin. 3. Iso plovi, henkkarissa. David Heikko, HV Sokeripula. Pick up the first day. Alueella. Mä oon. Selkä pian tulee varmaan meille. Niin tulee. Mä katsoin sitä havettia. Arno rapus alas. Aina ottaa. Nyt tulee sitten susi. Nyt tulee susi. Pussi. Pitää mennä. Koska tuu niin. Tiputetaan yksi. Oon no, keittiö vasta. Osaan sen vasta. No nyt mennään sitten. Nostakaa, nostakaa. No ei siihen pääsekään. Lava-auto. Al. Tuli, no niin, keittiö. No ala. Okei. Eikä nähnyt sun tuolla. Kuoli. Tee henkas. Mä sen nyt tee. Pasal. Ja ranskas tulee varmaan alta. Ai bää. Vittu! Pienessä. Ne nostaa keitti. Käpin naata. Mä käpin tätä edelle. Mitä vittua? Ei mennä yksin. Siis mä menin susiin kun alkaa katsoa, et sieltä ei tuu. Kakadu on siellä. Ei oo siinä palalla vielä. Siihen pääsis vastaan. Mä oon menossa. Mä oon jotain haiveella. Mä menen haiveella sitä. Henkka mee. Mulla on pädi. Mä haastan tää pikkuspani. Mulla on pädi. No nyt se tulee. Heittää se ampuu. Heittää se yksi. Heittää pois. Mennä. Pikkulosi pois. Iso, pikkuna. Nauta se. Mitä se? Tapa se kakaat. Ei. Please. Tappakas. Vastukirjas tulee läpi. Onee. Tuo oli hyvä. Hei. Ai ne on jo. En. Porek pois sille. Hyvä. Se on 102 tai noin. Porek pois. David, iso. Iso vastaan. Ei pole lipu, napa. Näkö syntyy pää. Ei vittu, 3-3. Näet yksi. Mä katon isoa vastaan tuolla. Kuoli matto. Mun vois vaan ammas. Tämä nostaa. Veli, vasta. No! Ei sit. Synnyn kuin yksi sekunti. Pärryminä läpi alle. Mä jään tänne tielle. Kato banaani. Kaisa, mitä sä oot siinä? Voi vittu. Vaarata. Hai vet, se sokeripalo on tulossa. Vittu. Ruumilla. Aa. Joo. No niin. Tulee varmaan susi selkä. Totta kai. Yhtä aika. Aala yksilössä vielä vittu. Kysyn nuo aaleita taas. Avaa auto. Ja bussi. Viis. Pitäisikö lavaa ottaa vaan? Hyvä. Pois. Kaks pois. Mennä. Tippu vika ja mennä B nopee. Jätänkö minä? Mennään jo.
Josko kadu? Yksin? No, ei. Ei joo, vittu. Ihan myöhä. Mä sanoin, että mä meen jo, koska noin tarvii apua. Ja mä sanoin, että mä meen. Mä sanoin niin sulle, että meen. Se on se monta. Eiks se kuulu? Mä tuon alle ottaa. Se on se monta, syntykää. Vastaa vaan. Okei. Orakki heikko. Vasta. Se on vastainen pois. Iso. Kaks isossa kaks. Nostakaa ja mulkaa tulla. Tämä sinne vaan päälle, pina. Nostaa. Hyvä. Loistava. Katkan se. Otetaan lippu, mä tuun alla. Minä otan. Ah, missä ne on alla? Keskellä. Vuoren takana. Oliko se Veng? Ah, kulmata. Se oli Dave, joo. Joo, se oli se. Hyvä. Olen matto. Menkää kertoihin, jos mennä kertoon. Ne tulee ihan aikaa. Se ei Karliks. Meni haive. Meni. Hammasa tulos ihan. Jaahas. Ai masas tulee jo. Banaani henkka varo. Mä tuli matos läpi. Mä menen seilipulle. Varo. Päällä olo. Jaa. Vajotus. B-llä jo. Kolme puskee B. Tulee Kaarilta takas. Pois David. No, synny Vili, minä menen sinulle B. Mä sanon B. Aki lähti. Pikkunen pois B-llä. Iso spawni lovi. Kattoo siinä. Ei kestä hävitoo. Tuolla ei omus. Aakin lähteitä. Järkeenkö syntyy kaksakkaaa? En. Kerran, mä lähden pasesta. Menkää vaan B. Sokeripala nyt. Mä otetaan sen. Vittu näiden naatteja. Jopa muut. En mä tuolla tonne lähde, kun näin kiertää. Älä haivetaan. Yks pois A. Kasa kulmalla. Okei. Jokse torille. Mitä tekee? Tein käppiä pois, kasaan pois, mennä me. Se tyhjä. Mä jään nyt siihen sillä. Me lipuilu vaan, kuka siinä? No, torilla vielä jossain. Se on kirpallu. Hyvä, nyt se on. Joo, se tappoi mut, oli tyhjy. Paskakas. Kaari. Älä vaan. Mä synnyn noihin tuonne aalle. Bussi. Kaari pois. Tai siin tuli siihen sokeripalalle. Kaks sinne roskiks. Hake. Anna pois. Susikuja tulee. Hyppäs Kaarli jo. Hyvä, tosta nyt. Lava auto. David. Hyvä. Sinne vaan mennä. Jep, sekunti. Kato oikein puolelle. Mennä on pieni. Ja sit keittiö. Vittu. Pienessä keittiössä. Mä kelaan kanssa. Mä otan susia kuilta tappeen. Pieni pois. Voi vittu kun kuolit siihen. Mä oon pian keittiö selkä kunhan sanoo, että me. Metsä et nouse. Takakulma, hyvä. Meitä vielä, säädä. Iso paskon vielä. Se menee oi vittu, palaa sokeri palaa. Mä menen matosta. Pika ottaa fe. Meni haivee. Toro mennä minne. Menkää sieltä, mä katon kaaret. Länin takana. Tulee nurre. Länin takana yksi. Joo, ja yksi varmaan kattoon. Haiveelle meni yksi. Talee. Ei lähe. Alavalu meessä ja kattoo. Mat. Iso spawn, se oli piilossa sillä. Pasu näkyy kaikilla torilla se. Ei. Se. Pois yks ei. Iso spawn. En mä kuule tähän kyllä. Mä en kerenny edes. On vielä kivillä siellä. Onko? On. Joo. Heikko. Erittäin heikko. Tepis pois. On meidän. Vallu, 3 sekkaa. 2. Mene. Sekunti.
Pönty vielä heillä, pönty vielä heillä. Sori. Oh, kulmat on. Pikku spawn. Pois. Kakadu olisi se. Kaks teillä, kaks teillä nyt. Äkkiä sun. Kolmes teillä, kolmes teillä, kolmes teillä. Iso pois. Jep. Mä lähden. Aa, mä otetaan tuon moskit. Nyt tulee paikat. Miten kulmaa sen panon? Mä en matto kerttu. Okei. Okay. Mitä tuo vetää aikaa? Sillä on pitkällä... Onks se? Ai vielä ei näy vielä ketään. Matto kerta horrekin. Siellä tulee monta matto kerta. Joo. Yks tulee vielä. Kaks bananas. Tuleeko B-lähä matto kerta? Joo. Yks meni Ranskasta. Se on vittu, kun missä toimii. Ranskasta. Nyt tulee Ranskasta. Ei päässyt karkuun. Synny Bell. Ja sit kaari. Selkäkaari. Vittu. Pieni saa kaarilla. David pois pienestä. Ei saa kaari. Vittu on niin heikko. Yks pois. Kaari pois. Kaari pois. Ranskas on kaari pala. Ranskas on kaari pala. Pois banaan. Ja yks vielä keskellä aata. Keskellä aata. Mä oon banaanista. Ei kun. Mä kuulen, että nosta mut. Pois kaks. Keskellä vaan auto, keskellä vaan. Aamea, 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 aamea. Hyvä, hyvä. Juu. Ota lippu. No. Tässä on. Sä et oo siellä, missä sun piti olla. Just tän. Mäkö mä haive? Siis sä et ollu siinä, missä sun piti olla. Ei, eihän mä sun pitää olla tossa ja... No, okei. Okay. Siis mun on tarkoitus mennä kulmakalolle. Pyntykää pee nyt Vilja Nurre, Vilja Nurre peille himmaa. Mä oon banaan. Banaan vastas. Tuuko mä nyt pee vai A? Pepe. Ei näy haiveen. Mikä? Kaks pois banaanista. Hyvä, hyvä. Ei tule. Oota. Ei saa. Kohta kun mä sitten vituu. Mä katson banaani. Osokaa. Mä asun himmaa vaan siinä maatossa vieressä. Sillä kaatuu yks, ei mennä pullu. Yritetään kaupu pullukäppi, niillä kaatuu yks. Ei banaani eteen. Miten se ampuu? Vittu. Kattokaa se banaani. Aggressiivisen painotko niillä jo, niillä on viidet. Kaadata kaks peillä, kaadata kaks peillä. Tää meni jo kaks. Papi toinen. Toinen pois. Hyvä päälle vaan nyt pusketaan, pusketaan, pusketaan se. Onko aivessa äsken kuva? Ei ole nyt. Mä oon kyllä peräänty sinne, josta menette neljällä. Tulkaa nyt, tulkaa, tulkaa. No. Mä oon pitkä. MVM kun tullut. Kolmelle pois yks. Banaani sulla. Tulee B:lle. Ei kun ei tuu. Jäi se himma sen kulmaan, sen peruskulmaan. Nyt tulee C:lle. Se on ulkona. Joo, ala jo. En tiedä missä. Pois kransuks. Mä tuon A. Aha. Ja siellähän se sillä lailla. Yks tie. Kaks A:lle. Kaks A:lle nyt heijät. Lippuja sieltä. Kasa pois. Mit? Saati se. Mä lähden, mä lähden. A:lla kaksi. Siltä. Okei, mä jään käppiä. Niin on kaks tolla sillalla. Niin. Mä tuun vaseesta A. Tuu, menkö haiven kautta vai menkö suoraan B? Messu. No mä tuun kyllä täältä haivelta tavallaan. Mä no mut siis... Kato niin, susukku. Se on melko varmasti voinut kereitä jo. Joo, haivele yks, haivele yks. Vasees yks. Hyppii susikujalle, horrek. Onko, niillä on viippaa servalle. Hyppii susikujalle. Susikujalta menee B:lle, horrek. Ei tuu, ei tuu ketään. Haive pois. Vittu, kattoo siinä. Eikä nyt tuma. Liikkuu. Räkki pois alta. Eikä, kakaru. Mä menen peili puolelle. Ai kakaru pois vai? No kolttia välissä yks vielä. Mun lähellä. Mä näen se. Pois. Hyvä. Mä sillä lailla. Kato. Kakaru. Mä katon susikoja. Kakaru pois. Katon susikoja, kattokaa dekkiä. Paskakaka pois. Kattokaa joku dekki. Mä katon susikoja. Jääkää lipuulle, kuka on lipu? Mä otan menkää. Hyvä, me saatiin. Mä menen kans. Joo, mä tuun haiveltaan teille sinne peen. Mä osun, miks sinne kertoo? Menen tästä. Mä oon... Panna muhu. Panna muhu. Mä oon tossa aika lähellä vastas. Kaarla.
Vasta vaan, se on Karlo. Yks pois Karlo, siinä on kolme vissi. Toinen ainakin. Yks pois matto. Banaani, rossa, rossa. Oh god damn doc, you're my hero! Banaani levi. Karlo monta. Ai vie, pota vaan sen seläs. Kaks haive. Kaks haivelta, toinen tulee haivelta läpi. Lipulle. Tapaan selkään toisen, mä en sen lipun. Matto pois taas. Siinä on vielä. P menee. Hei! Että joutu! Pärsikkelee isossa. Mä oon piilossa täällä P:llä. Ei ole totta. Onko meillä C:llä kierto? Jep. Punnakkaan C:llä. Vallu voi toottaa. Muu voi ehkä spannata kohta. Nyt. Ei nähän. Et ois... Tuo ei ollu hyvä. Hyvä. Me ollaan tulos. Ei oo totta. Miksi niin vika jäi? Siin on kaks. Siin on kasa. Hyvä. Monta päällä. Lol. Spamni. Ranska kirjas tullu. Ranska pois. Ilmas. Ai siinä oli vielä. Olo vaan sen. Ah, pienessä kaks. Pittu. Selkä neljä. Yks pois. Selkä neljä. Yks vielä. Se on synty. Hei, lovi. Oikea puoli. Pois. Ah, dartti vasemmalla. Siinä oli vielä neljä. Varo, älä mee. Joo, se mennään vallo. Kaksekka vallo. Ei. Kaksi. Joo. Baarit lovi nostanut. Nää temppeli, ressa. Ja sillalle alla. Miten vitussa ne menee? Ei tää nosta. Alla on kaksi. Dekillä ja sillalla hyppäsä keskellä kolme alla. Ammuun sillä. Joo, ne hyppii dekilläkin ja sillä ei halpaa. Siltä pois. Roskit pois. Ja sit lavaata vielä. Lavaata pois. Mennään. Dekillä juoksi. Täältä. No voittaa mikä. Tulitko tätä? No vittu. Pikkunen pois. Pressa hänkkäs. Mä katon. Ei oo totta. Ja sit isosta tulee. Vittu. Isosta. Oli haiveen ja horittelee haiveen. Mitä jukka me nyt tehdään? Onks se aiveet tulossa ja seuraa? Oppeet. Pois! Pikku viime, pau. Se meni rohta se haiva. Ja isossa. Ei semmos mä. Niillä on laaja kiinni. Ei mitään pumma tosta. Ota pois. Varo Davidtee vielä. Mitä David on? Matto kyl. Silta. Rikuja. Tulee meitä selkään nyt. Silta. Laiskaa spammia jo. Tulkaa B. Nyt nosto vaan. Anna se olla se. Räiskistä sinne sitten ajan. Just. Tilta pois. Hyvä käy. Päästikö yli?
Kaikki lipulla, meillä on pakko saada meitä täällä. Vittu on vähän. Asaa. Ei oo totta. Ai sieltä. Ei! Huora. Haive. Tää selkä. Mitä sillä tapahtuu? Mitä sillä tapahtuu? Miten me mitä siellä tapahtuu? Nee. Päällä. Ei oo totta. Ei ollu. Me otetaan nyt toi vielä toi B. Tulkaa, no mihin se... Tulkaa tänne, ei me keretä. Pakko meillä mennä. Va. I'm David. Katso nyt. Kohta nyt pää äkki. Tää on iso mennä, mennään ihan hella iso. Menettääkö sitä kuolla enää? Mennään osumaan. Mennään kattaus. Jos kaks. Tää on molemmat pois. Missä otin? Pakkia. Oota, älä mä osumaan. Se horeikki oli vielä sillä haiveella, tuot syntyy monta. Tulee susikuja, sytykää, tappakas. Kaks banaani, kaks banaani. Eilä puhuttiin. Kolme alla, kolme alla. David lovi, löysi lovi. Peli tulee, peli apuja. Mistä peli? Banaani, menee iso. Ikkuoksia iso. Silta, peli. Kaks peli, iso ja iso vastainen, nostakaa. Tulkaa muuhu, synnymmas on muuhu, fast vuori. Ei mitään vaan. Appi, nopea, pulkita mulkia. Joo. Kapetaan. Kaksi kohta pois. Se on vastainen vika. Tapetaan. Mennään. Lovi. Hajataan. Hyvä, nyt nostetaan ja mennään B. C, jos ne on kaal. Sain mut C-ltä. Tuu pallon kanssa. Yks C-ltä. Missä C-ltä? Kulmatalojes jossain. C-ltäkin. Tätäkö mitä? B lähtee nyt. B. Iso spawn. 4-3. Yks tuolla. Missä tuonna? Torilla. Uskallanko lähteä mihinkään? Keittiö pois. Okay. Saaks vielä? Pikkulos. Kaks elvittää. Iso. No on blokkii, kaks täälläkin. Mä spawnan kohta. Toinen pois. Mistä toinen? Ei nosta. En tiiä. Pois! Se ei mene! Vallut! Liku! Saadaan se, se on mene! Jossain jätkä, ette naati. Mä! Mes, rassamot. Mä menen päälle. Hake keittiö, David! Meni susikkuille. Yks pois B. Susikkuille meni. Kaartu! Alpäin. Susikkuille, eikö? Banaani. Banaani. Hyvä pois, hyvä. Kei. Ei älkää sanota mitään vihus. Yes! Ei rakea nyt list. Ensimmäinen kerta. Pelataan loppuun vielä hei. Mä olisin paljon fiksua tuossa. Älkääs paljon minkään. Mä astun näin se. Ei pidä. Huoli on. Missä se on se? Sieltä yks pois. Spanaan. Muu spawni, siellä on yks. Aappois yks. Mä sen nyt siellä. Missä se on? En tiedä. Spanaan. Ei, keskellä. Ne vasesta tulee yks. Tapa se keskeltä lippu se hetki. Spanaan. Kaari. Pakari palalla nurra kaks. Mä oon toinen. Kaks pois se. Niin pasas tulee vielä yksi. Sanna yksi. Hyvä, me saadaan tää rundin voittokin vielä ehkä tässä. Pysykää B:llä. Minkä perään B:llä. Joo. Kannattaa enää riskeä. Mä kuolin siellä. Jep. Karla kaks! Vittu. Tää käy siellä. Ai saa. Leluja. Kolme Karla. Banaanista tulee kans. Pove. Yks meni haive. Banaanista kurkka.
Tulee tuolla Mä tappoo mä aloo. Näyttää hyvältä. Ai mitä mä takaan yks? What? Miten se oli tossa? Wow! Thanks! No niin, hyvä, hyvä. Helvetin hyvä. Nice. Nice. Lol. Juoksi A, eikö juoksi B? Pakko. Nurre, tapane. Tapane B. Tuo sulle sai. Mikil. Mikil. B. Blokkikaa. Ei. Pistiks sulla tapana? Blokki. Tapaa se vitu homo. Nurre näytä. No. Näytä sille läskille. Mene. Siellä on kolme. Ai siellä oli kolme. Lol. Katsotaan. Anna keike. Helvet.